la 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 la. Seura sydäntäs vain. Ho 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 ho. Seura sydäntäs vain. Terve! Tervetuloa Pariisiin, rakkauden kaupunkiin. Kukako olen? Olen Jakimo, rakkauden pääskynen ja kauneuden rakastaja. Sä pystyt vaikka mahdottamaan, seuraa sydäntäs vain. Niin ajatuskin siivettiä saa, seuraa sydäntäs vain. Oh, hyvin kaunista nespää. Ja pidän sen sanomasta, se sanoo, seuraa sydäntäsi, eikä mikään ole mahdotonta. Sä pystyt vaikka mahdottomaan. Rakastan omaa lauluääntäni. Seuraa sydäntäs vain. Seuraa sydäntäs vain. Rakastan suuria romansseja. Olen itse hyvin intohimoinen pääskynen. Vive l'amour. Nämä ovat kertomuksia henkilöistä, joilla oli mahdoton ongelma. Samson rakasti Delilahia. Oh, se oli tosiaankin mahdotonta. Romeo ja Julia, oh, mahdotonta. Ohohoho. Mutta kaikkein mahdottomin rakkaustarina on itse asiassa mahdottoman pieni. Se on Peukaloliisan tarina. Olipa kerran yksinäinen nainen, joka kovasti tahtoi saada ikioman lapsen. Kerran hän tapasi hyvän haltian, joka antoi hänelle pienen siemenen. Istuta se kukkaruukkuusi, hän sanoi, ja katso mitä tapahtuu. Nainen teki työtä käskettyä, ja uskomatonta, se alkoi kasvaa. Ja lopulta... Voi, miten kaunis kukka! Kutsun sinua Peukaloliisaksi. Peukaloliisa. Mutta voitteko kuvitella, minkälaisiin kommelluksiin tyttö saattoi joutua, kun oli vain peukalon kokoinen? Kenneikonen on tuskin vaaksan mittainen. Vertaista täällä koskaan nähty. Ei. Jos hänet tuntee, varmaan myöskin tietää sen. Tuo tyttö kaikki huolet vei. Pikkuliisa! Päivän iloiseksi saa. Pikkuliisa! Aina meitä huvittaa. Pikkuliisa! Kaiken laittaa ja hyri ei haittaa, kun pyörii hän noin. Paljon nähdä maailmaa. Ihmeitä täällä aina tapahtuu. Seikka vain yksi joskus hieman harmittaa. Näin pieni ei oo kukaan muu. Pikkuliisa! Neit on niukka ruokainen. Pikkuliisa! Kunhan päälle astu en. Pikkuliisa! Jos vain täällä on aina, niin huolet ei paina sen tien. Voi! Suuri on, luvu suuri on, tikku kinnoksistaan, sekin suuri.
Ja nyt, tässä on tarina urheasta koirasta, joka pelasti kuninkaan pahalta noidalta. Olipa kerran... Äiti Kiltti, eikö ole mitään satuja pienistä ihmisistä? Kyllä, itse asiassa on peukalo Liisa. Katso. He ovat pieniä, niin kuin minäkin. Mutta mitkä nuo ovat? Siivet, peukalo Liisa. He ovat keijuja. Ja heillä on siivet, joilla voi lentää. Äiti, oletko koskaan nähnyt oikeata keijua? No, luulen nähneeni kerran. Niinkö? Niin. Ja tässä. Keiju prinssillä ja prinsessalla on häät. Ja he elävät onnellisina loppuun saakka. Useimmiten, kulta. Se kai onnistuu parhaiten, jos naimisiin menevät ovat samaa kokoa. Kyllä, totta kai. Niin. No. Se ei ole reilua. Minä olen varmaan ainoa peukalon kokoinen koko maailmassa. Kumpa minä olisin iso? Voi ei, peukalo Liisa. Ei. Älä ikinä toivo olevasi mitään muuta kuin olet. Ja nyt nukkumaan, kultaseni. On ollut pitkä päivä. Sinun on mentävä nukkumaan. Nuku hyvin. Äiti, jättäisitkö kirjan auki? Totta kai, kultaseni. Tahdon katsoa kuvia ennen unta. Noin. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, peukalo Liisa. Pidä hyvää huolta hänestä, Ero. Ihmettelenpä, onko keijuja todella olemassa. Thank you.
Voi sentään. Älä katso nyt, rakas mieheni, mutta meidän poikamme on taas poissa. Niinpä näkyy. Hän kai tuntee itsensä hupsuksi sen antamamme perhosen selässä. Miksi se olisi hupsu? Se ei anna oikeata kuvaa nuorille neidoille. Entäpä oikea kuva hoville? Colbert kultaseni, tänään on syksyn päivä ja olemme aloittaneet lehtien kultauksen. Hänen paikkansa on täällä. Tabitha! Hän satuttaa itsensä. Kunhan ei vaan olisi surraamassa sen mehiläisen selässä. Hän on kruunun perijä, jestas sen. Tabitha kultaseni, oletko unohtanut mitä on olla 16? Wow! Mitä? Oh, rämä lämä ding dong. Miten ihana ääni. Kuka hän on? Pysy tässä, Pöri. Otan selvää. Ymmärrän. Olet hyvä tanssimaan. Näinkö sinua enää koskaan? Saako leikata väliin? Hei, odota! Tule takaisin! Olen pahoillani. En aikonut säikäyttää. Miekka. Katso, nyt! Laitoin sen pois! Tulisitko ulos? Hei, hetkinen, mitä nyt tuijotat? Sano jotain, ole kiltti. Olet yksi heistä. Niinku mikä? Luulin olevani ainoa tämän kokoinen koko maailmassa. Ei, hän on ystävä. Katso, päivää. Nimeni on Peukalo-Liisa. Kuinka voitte, herra? Kiitos, kun saavuitte kylään. Ei kestä laisinkaan. Ilo on minun. Se oli lähellä. Peukalo-Liisa. Se on ihana nimi. Kiitos. Olen Cornelius. Cornelius? Sepä on hassu nimi. Siis tarkoitan myös ihana. Kerro minulle Keijujen hovista. Onko siellä prinssi? Kyllä. Hän on varmasti komea. On, todellakin. Urhea ja rohkea. Hän itse. Olisi ihana tavata hänet. Kerron hänelle. Kiitos. Eipä kestä. Mikä se oli? Se on Pörri, mehiläiseni. Jätin hänet ikkunalaudalle. Hän ei tahdo oikein pysyä paikoillaan. Miksi et sanonut heti? Tule! Voi että! Hän on upea! Hei, tahtoisitko lähteä surraamaan? Tule, mennään! Voi kun minä saisin siivet. Ehkä eräänä päivänä. Pidä kiinni. Olen siivet suun, luota onnen oikeaan. Liitä en vien kauas tähtein taas. Olen siivet suun, annallemme nostattaa. Unelmamme huimimmat se kaikki saa. Lauluni ehkä suuri sano, lempi siivet saa. Rinnassani leiskua no, että kansas olla saa.
kivet suun. Heitä taakse kaikki muu, ihmeen maailman näytän kaivatun. Näet kanssain taivaat, kun vieres painaudun. Kanssain käy ja luota minuun niin. Hanna ei keijukais prinssin, eikä niin? No, ehkä. Laulun hiekka suuri sano, lempisiivet saan. Rinnassani leiskua no, päästä en voi arvastaa. Luotan sinun niin, luotan minun niin. Määrättäkse kaikki suun. Vierellä oot, kun katson kauas taivaisiin. Sain taivaat, kun vieres painaudun, päätänikin kuumaan. Rakkaus kun huomaa, kanssain lennät luota minun niin. Ai pero que vos más bonita. Ääni on fantastika! Mamma, rakastan häntä. Oh, peukalo, Liisa. Oh, wow. Jotain, siis en tiedä mitä, mutta jotain tapahtui tänä iltana. Jotain, mitä en tahdo unohtaa. Niin minullekin. Olet lemmittyni. Oh, emmikkejä. Oh, en ikinä unohda sinua. Ikinä. En ikinä ikinä. Cornelius! Oi äiti. Tä? Äiti? Cornelius, tule heti! Cornelius, keitä nuo ovat? Ei ole aikaa selittää. Tuo on Keiju kuningatar, minun äitini. Sinun äitisi? Jaa, kuule, minun on mentävä nyt, mutta näemmekö huomenna? Mutta... Sinun äitisi, silloinhan sinä olet siis huomenna. Kyllä, huomenna. Kyllä, olen prinssi. Prinssi? Joo. Kuule, tapaisitko vanhempani? Cornelius! Oh, sano, että tapaat. Minä? Kyllä. Niinkö? Kyllä. Kyllä, prinssi Cornelius. Kyllä. Cornelius! Cornelius! Minun on mentävä. Pitävätkö he minusta? Mene piilo. Kyllä he rakastavat sinua, mutta anna minun kertoa sinusta tänään ja tulen noutamaan sinut sitten aamulla. Ja tapaat minun äitini. No hienoa, mutta odota täällä. Ja sitten elämme onnellisena loppuun saakka. Paljon kauemmin. Cornelius! Näkemiin. Muistathan tulla takaisin. Tulethan? Minä lupaan. Oh, Cornelius. Ai!
Liisa! Oh. Peukalo Liisa! Peukalo Liisa! Oh. Sainpas! Peukalo Liisa, se olen minä! Missä olet? Oh. Missä hän on? Mitä? Mitä tapahtui? Hänet on viety pois? Ulos ikkunasta? Kuka teki sen? Sammakko? Hiltti koira. Minä pelastan hänet! Ei, ei herro! Kuule, pysy täällä ja pidä huolta Peukalo-Liisan äidistä. Kerro hänelle, että kaikki tulee olemaan hyvin! Buenos dias! Sinä nukkua veri veri hyvin. Ha? Kuka olette? No somos. Me ollaan Very Happy perhe Lavaläulukonnat. Nämä ovat poikani. Mosho, Gringo ja Rampe. Me hyvin rikas ja kuuluisa. Rikas ja kuuluisa? Oh. Sisi, mucho. Sinä olet täällä. Että sinäkin tulla kuuluisa. Oh, näkemiin. Äitini on kovin huolissaan. Äiti ei huolissaan, äiti ylpeä. Kun sinä olet tähti, hän pitää fiesta ja kutsu naapuri katsomaan pikkuistaan, josta on tullut hyvin suuri, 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 veri suuri. Suuri? Tarkoitatko iso? Tarkoitan tärkeä ja kaikkien rakastama. Mutta Cornelius rakastaa minua jo nyt. Tänään mennä naimisiin. Naimisiin? Ai chihuahua, se on iso virhe. Se saattaa vaikeuttaa laulajattaren uraasi, kun hääräilet niiden kotiasioiden parissa. Hääräilen? On kuuraus sekä puunaus sekä räkänokan hinkkaus sekä papusoppa kiehuu. Ja ikkunoista tulee katon vuotava myös kuulee ja ne vaippavirrit liehuu. Osaatko laittaa kaiken tuon, siis kykenetkö raatamaan? Vai saako koko ajatuskin jo kenties? Niin aivan. Siis unohda se prinssi. Ai voi. Huomaatko? Sinusta tulee tähti kuten minä. Tulee paljon rahaa yhdessä. Tehdä minusta rikas. Olet tärkeä henki. Olet kuuluisa. Olet tähti. Tähti? No, niinpä kai. Nyt toista perässäni. Me ollaan lavalaulukonnat, ylpeys Espanjan maan, joka rämekessä meidät tunnetaan. Me ollaan lavalaulukonnat, lauletaan nopeaan. Loikataan. Pokataan. Valkansaan. Laula, voisitko laulaa hitaammin? Hitaammin? Me ei laula, slovarit. Oo, oh, ehkä opettelen ulkoa. Me mennään minne mielimieltä, eikä rasita työsujua. Tsika, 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 paleen. Me opetetaan sulle saapa sekä rupajalan, vaimo laita kappahiuksensa, hei ole. Tien päälle vaan. Oikastan jettini, tien päälle vaan. Mun kultalettini, näin tähden teen, pääsen pistekseen. Taase uusi tähti, matka lähti päälle, pikkun Liisa Chita. Kantaa tähden viitta, penneistä ei piitta, päälle tien taas vetuun. Maanantaina on Medina, tiistaina Babylon, sitten keikka Barcelonan piristee. Niin juu! Atenassa odottaa jo kuullut Parthenon, koska Kreikka ei kai meitä kylmäksi jää. Me ollaan koko alan parhaat, senhän kaikki ties, ja eikä sitä voisi liikaa toivottaa. Siis turhan emmentaa, sitä sä oot sä hiessä, vaikka on, kun osaa, voiton saa. Tien päälle vaan, on työ kuin leikkiä, aplodit saan. Ja käytän meikkiä! Jos laulu soi, rikas tuo voi! Tanssaa viisaa pikku Liisa, kun käppäät on laula pikku Liisa. Tanssi pikku Liisa, jotain pikku Liisa. Sitten lauletaan! Bueno, bueno, sehän sujuu!
naimisiin. Hyvä on. Saat hänet omaksi. Niin hänen ansaitsemansa rahat pysyvät perheessä. Voi kiitos, rouvakonna, kiitos. He todella pitävät minusta. Olenko tähti? Kyllä, ja voit kutsua minua mamaksi. Mamaksi? Menet naimisiin poikani Rampen kanssa. Anteeksi, kuinka? Rakastaa, Peukalo-Liisa. Odota tässä, Peukalo-Liisa, sikitiitta. Käymme hakemassa yksi pappi. Voi ei. Ei, ei. Minä rakastan Korneliusta. Tänään sinä nait poikani. Ei, ei. Ei, en hänen kanssaan. Hei, tulkaa takaisin. Odottakaa. Hei, hetkinen. Minne te olette menossa? Eikö kukaan välitä minun tunteistani? Wow, apua. Kuka sanoo apua? Herra lintu, täällä päin. Oh, pikkuinen. Onko sinulla paha päivä? Minä nukuin sängyssäni. Älä. Ja odotin prinssi Korneliusta. Hän sanoi tulevansa aamuksi, koska rakastaa minua. Mitä? Ja... Rakastaa sinua? Kyllä. Onneksi olkoon! Kiitos, mutta sitten minut kidnappasi rouva Konna, jonka pojan kanssa minun pitäisi mennä naimisiin. Minä... Konna! Tyi! Konna! Teillä on sangen huono päivä, mademoiselle... Peukalo-Liisa. Peukalo-Liisa. Minä olen Jakimo. Kuinka voin auttaa teitä? No... Minä tahdon poistaa tämän lumpeen lehdeltä, mutta se on mahdotonta. Hohohoho! Mikään ei ole mahdotonta! Miau! Voila! Sentään! Sehän oli helppoa! Ja nyt, kun vain pääsisin rantaan, ennen kuin ne kamalat sammakot palaavat. Rantaan. Tarkoitat päästä rantaan ennen kuin joudut vesiputoukseen! Mihin vesiputoukseen? Tuholla! Voi ei! Ote irtoaa! Hei! Osaatko uida? C'est bon. Mikä se on? Kuka se on? Katso, hän herää. Onko parempi olo, pikkuinen? Kyllä, luulisin, mutta keitä te olette? Peukalo-Liisa, nämä ovat pikkuväkeä. Pikkuväkeä? Hyvää päivää. Aiotko tosiaan naida keijuprinssin? Jos hän pyytää minua, hän tapaa minut talollani. Ja siksi taidon kotiin. Sitä paitsi äitini on kovin huolissaan. Kumpa vain löytäisin kotiin? Me autamme, Peukalo-Liisa. Jaa, kukaan ei satuta sinua. Yeah. Ei, jos meistä onkin, eksi? Olette kovin urheita, kiitos. Mutta... Pelkäänpä, etten enää näe kotiani. Rakastatko sinä prinssiä? Kyllä. No sitten seuraa sydäntäsi. Se johtaa sinut kotiin. Nyt, missä päin prinssi asuu? Hän asuu Keijujen laaksossa. Mutta en minä tiedä, missä sekään on. Älä huoli. Minä, Jakimo, löydän sen ja tuon hänet kotiin luoksesi. Se on mahdotonta. Mahdotonta? Ei mikään ole mahdotonta. Sä pystyt vaikka mahdottomaan, seuraa sydäntäs vain. Niin ajatuskin siivet jo saa, seuraa sydäntäs vain.
Jos on matka maailmaan, muista temppu tää. Ilman edes karttaakaan, pumppuun turvaa, maaliin kurvaa. Sä pystyt vaikka mahdottomaan, seuraa sydäntäs vain. Tule peukalo Liisa, sinä menet kotiin! Äitisi odottaa, nouse matkaan! Taikka länteen näin, minne kengät vie? Kaikki kääntyy parhain päin, jos on susta reitti musta. Lemmestä saat opastusta, turhaan etsit maailmalta. Vastaus löytyy rinnan alta. Sä pystyt vaikka mahdottomaan, huolen paina ei lainkaan. Niin ajatuskin siiveni jo saa. Voi, Cornelius, silmäteräni. Ensin surraa tänne sen herhiläisen kanssa ja ilmoitat koko hoville löytäneesi unelmiesi tytön. Ja nyt kerrot minulle, että hän on kadonnut. Kidnapattu, äiti. Hänet on kidnapattu. Läsket leikkiä. Tabitha. Kuuntele, isä. Pidättele talven tulla niin paljon kuin voit. Tarvitsen aikaa löytääkseni Peukalo-Liisan. Cornelius! Älä sure, äiti! Tule takaisin! Cornelius! Minä pelastan hänet! Voi poika parkaani. Colbert kultaseni, emme voi pidätellä talvea kuin vain päivän. Hei, Rambe! Me pois. Peukalo-Liisa kuulemaan toi sinulle rukkaset ja näin nyt Keiju-prinssin. Mikä Keiju-prinssi? Et kehtaa enää näyttää rumaa naamaasi täällä päin. Kaikki nauraa sinulle! Kukaan ei nauraa. Sanoin, kukaan ei nauraa. Mennään hakea Peukalo-Liisaa ja tuoda hänet takaisin. Minä naidan hänet. Terve, Doris! Turilas on nimeni, ja Jatsi on mun meininkini. Mitä kuuluu? Mitä menee? Onks kaikki jees? Mikä ihmeen Doris? Mistä te tulitte? Mistä? Ylhäältä! Olen huippajuomien asiantuntija, muotiluomusten moguli ja kauneuden asiamies. Wowi! Ja sä olet ihana neiti... Peukalo-Liisa, ja minä menen kotiin. Älä kiirehdi, Doris. Rela vaan, istu kiireiltäs. Kumpa ette tekisi noin? Ehkäpä nauttisitte tästä. Herra Turilas, en edes tunne teitä. Lopettakaa! Lopettaa? Kuinka voisin? Mä oon hulluna suhun, Doris. Mikä Doris? Sä oot upea. Jännittävä. Herkullinen. Olenko? Ja? Rakastan kuulla sinun ääntäsi. Ääntänikö? Älä puhu! Laula! Laula minulle. Oi, voisitko lentää minut puuhun tuonne? Miksi pitäis, Doris? No, tuolta ylhäältä näkisin taloni.
Ja tietäisin, menenkö oikeaan suuntaan päästäkseni kotiin? Oi Jukran, en mä tiedä, se olisi iso, oikein iso palvelus. Minä laulan sinulle. Ei, laula turilaisten tansseissa ja tanssit. Meistä tulee kaupungin kuumin pari, Doris! Mikä ihmeen Doris? Enkä edes näytä turilalta! Tulkaa, haetaan apua. Hyvät naiset ja herrat, turilas ylpeänä esittää Peukalo Liisaa! Sitiäiset puhisee, kun svengaa vaan käy viittitää, niin tuntosarvet tuhisee. Ne huutaa vain, oi armahain, oot ihana baby. Alla keinumaa ja siitä saan halvat hiet. Let's jorataan, baby! Eikö hän ole ihana? Ihastuttava, kultaseni! Nosta, Pimu! Rautainen ruoto! Okei, Doris, elä siivellä! Siivellä? Ei minulla ole siipiä! Hän on niin ruma, että sattuu. Kun ei olisi tarttuvaa. Häpeä. Mutta katsokaa, se on siivettä. Mikä luonut on moisen eliön? Ei ole sarvia. Ei sarvia. Eikä siipeekään. Sen näe. Paksu koivet vaan, patti polvet myös. Sen pyrstä pätki tuskin ohtaa. Ei lentää voi, putsu linja. Kun siis matkaan noin korea varsotus. Sori Doris, sä taidat olla liian. Älä huoli, ei surun kuole. Olen ruma? Hei, odottakaa minua! Vauhtia! Peukalo Liisa tarvitaan! Kuuliko jonkun teistä sanovan? Peukalo Liisa tarvitaan apua? Kyllä! Hiljaa! Turilas vei hänet tuonne. Iläs! Älä kerro! Turilas. Tahdon hänet tähän. Tulkaa mennään! Minä ei surma rupikonna! Ja nyt etsitään tämä Turilas. Mikä on hätänä, Peukalo Liisa? On kylmä. Olen eksynyt. On nälkä. Ja Turilas sanoi minua rumaksi. Turilas? Hoho. Rakastatko Turilasta? En. Siis Turilalla ei ole väliä. Vähät siis Turilasta ja vähät rouvakonnasta. Oletko prinssi Korneliuksen mielestä ruma? En.
Hänestä olen kaunis. Niin oletkin, mon ami. Katso. Minä menen kotiin. Jakimo, löydätkö sinä Keivien laakson? Sen lupaan. Sen lupaan. Mutta nyt on nukuttava. Bon nuit, Peukalo-Liisa. Kiitos, Jakimo. Kiitos. Huomenna on uusi päivä. Ja minä lennän metsän läpi ja katson, jos voin löytää sinun prinssisi. Bonjour! Kaunis, hyvä päivä tänään! Kaunis kylläkin, mutta hyvästä en olisi niinkään varma. Minä olen etsimässä keijujen laaksoa. Keijujen? En minä vaan tiedä. Miks et kysy keijuilta? Tunnetko jonkun? En, mutta hän saattaisi. Merci. Excuse moi, monsieur. Minä etsin keijujen laaksoa. Päivy! Missä olinkaan? Näin, että olette juuri nyt kovin kiireinen kettu, joten olen nopea. Ala vetää, jätkä! Oi, voi, mitä minä nyt tein? Minulla on tikku siivessäni. Tämä on paha, hyvin paha. Oh, mon dieu. Toivon, että voin lentää. Minä lennän sittenkin. Se vain pistää hiukan. Ja nyt, missä olinkaan? Syksy. Se on nyt syksy. Minun on löydettävä nopeasti keiju prinssi. Talvi on kohta täällä. Peukalo-Liisa! Peukalo-Liisa, missä olet? Minä etsin kaunista nuorta neitoa. Hänen nimensä on Peukalo-Liisa. Oletko sinä keijuprinssi? Kyllä. Peukalo-Liisa on poissa. Poissa? Missä? Missä hän on? Urilas vei hänet pois. Mitä? He ovat tuolla, jossain. Hän on tuolla, myrskyssä. Jesu sammakokin etsi häntä. Voi ei. Minun on löydettävä hänet. Talvi on kohta täällä. Vauhtia, pörri! Isäni ei voi enää lykätä talvea! Okei. Mitä? Kuule, en tiedä, missä hän on. Meillä ei oikein synkannu, joten päästi menemään. Ei ole mun tyyppiä, se on rumaa tyyppiä, en pidä rumista. Hän on kaunis! Ja mitä vaan? Kuule, mulla on idea. Että sä tykkää prinsseistä, eiks se? Minä murskaa se prinssi! Okei, suu kiinni ja kuuntele. Mikset sinä vain nappaa prinssiä ja rakenna ansaa tytölle? Käyttäen sitä prinssiä syöttinä. Kuulet sä? Ja hän tulee luoksesi. Nappaa prinssi. Ja rakenna ansa. Nappaa prinssi. Yes, nappaa prinssi ja rakenna ansa. Tajuut sä? Pysyhän kärryllä, Rampe. Okei. Ei huuta. Sä saat mut nyt hermostumaan. Sinä otta kiinni sen prinssi. Siipeni! Sä veit siipeni, et voi tehdä noin. Ja? Pitää nämä siivet kunnes tuoda sen prinssin. Kuuntele, tämä ilkivalta riittää nyt ja minulla on oikeuteni. Minä ilmoitan sinut turilaspartiolle. Okei. Hyvä on. Etkö sä ymmärrä leikkiä? Hyvä on.
Minä nappaan prinssin. Mennään kaverit, vähän siivistä, tulen takaisin. Excusez-moi, monsieur Carhu. Minä etiskelen keijujen laaksoa. En tahdo nyt, haaskuja. Ei. Laaksoa, ei haaskoja. Herää jo, karvainen sahatukki. Sanoin, herää. Minulla on väkivaltainen päivä. Mon Dieu, on niin kylmäkin. Talvi! Talvi on täällä. Voi tätä piikkiä! Lentäminen sattuu! Älä sure, pörri! Me selviämme! Peukalo-Liisa! Siipeni pois ja nyt täytyy kävellen etsiä prinssiä. Siis jos hän olisi antanut pitää siivet, olisi voinut lentää ja löytää prinssin tuossa tuokiossa. Hei, Turilas! Tää on se prinssi! Prinssi? Se prinssi! Tämä on onnenpäiväni! Prinssi! Okei. Nostakaa hänet ylös. Häivytän tästä viivasta ennen kuin olemme kalmoja. Tuntosarvenikin ovat jo tunnottomat. Näin nälykkään jätkän pitää puhua sammakon. Mistä sä puhut sammakon kanssa? Sammakon? Nähän on Jakimo oli väärässä. Minä en ikinä löydä kotiin. Se on mahdotonta. Oi äiti, missä sinä olet? Thank you.
Onko parempi olo, kultaseni? Missä minä olen? Minun keittiössäni. Olen neiti Peltohiiri ja olemme turvassa maan alla. Maan alla? Kyllä, kultaseni. Metrin syvyydessä kaivoin sen ihan omilla käsilläni. Tässä, juo tämä. Ainakaan se sammakko ei löydä minua täältä. On yksi asia, jota en ymmärrä. Luulitko tosiaan kestäväsi talven siinä vanhassa kengässä? Kaikkea sitä. Tahtoisin kotiin. No, pelkääpä, että joudut odottamaan kevättä, Peukalo-Liisa. Sinä tiedät nimeni. Oi, se oli helppoa. Tiedän paljon muutakin. Sinä olit naimisissa prinssin kanssa. Cornelius luulisin. No, melkein. Oi, on se niin väärin. Mikä? Että hänet löydettiin kuoliaaksi jäätyneenä järvestä. Ei. Vaan kyllähän sinä sen tiesit. En. Ei. Cornelius. Voi kun harmi. Peukalo-Liisa, anteeksi, joskus sanon mitä ajattelen enkä ajattele. Olet vielä nuori ja miehiä riittää. Oli täydellinen. Kukaan ei ole täydellinen. Cornelius oli ainoa. Nyt laita tämä päällesi. Viemme nämä maissikakut herra Myyrälle. Hän asuu tunnelin päässä. Mieluummin en. Minä pelastin sinun henkesi tänään ja sinä mieluummin et. Hyvä on. Ai, vielä yksi asia. Onko totta, että sinulla on ihastuttava ääni? En ole oikein laulutuulella. Sinun on laulettava herra Myyrälle. Hän pitää kaikesta suloisesta. Tulehan! Herra Myyrä rakastaa maissikakkuja. Cornelius oli etsimässä minua. Siksi hän jäätyi. Neiti Peltohiiri. Hyvää iltaa, ihana päivä. Tahdon esitellä uuden ystäväni, Peukalo-Liisan. Hän tuli tänne tuolta ylhäältä. Ylhäältä? Ylhäältä. Kamala paikka. Hyvää päivää, neiti Peukalo-Liisa. Hauska tutustua. Hauska tutustua, herra Myyrä. Peremmälle, eikä sitten koske mihinkään. Nämä ovat minun. Toimme maissikakkoja teille. Maistakaapa, herra Myyrä. Oikein hyviä. Ja nyt kerro meille yläilmoista. Menin kerran ylös ja melkein sokeuduin. Tulin juoksijalkaa tänne, missä on hävärä ja säädyllistä. Mutta minä rakastan valoa. Minä vihaan sitä. Vanha juttu. Juttu? Peukalo-Liisa, kerro herra Myyrälle tarina. Kaunis, surullinen tarina. Pysyisitkö paikoillasi, jotta voisin nähdä sinut paremmin? Hyvä on. Oi, rakastan satuja, ettekö tekin? Kauan sitten oli... aurinko. Laula, Peukalo-Liisa, laula. Hän laulaa. Kerran aurinko lämmöllänsä täytti maan, kuten rakkaus täyttää sydämen. Kaikki kaikonnut on, muistella aurinko.
Sininen yö on tappanut kaiken. Jopa auringon. Ihana tarina. Se on paha se aurinko. Ja nyt minulla on tarina teille. Juuri tänä aamuna, kun olin aamukävelylläni, törmäsin mitä omituisimpaan juttuun tunnelissani. Kuollut lintu. Ei. Kyllä. Mitenköhän kuollut lintu pääsi tunneliini? No, olenpahan tyytyväinen, että minä olen lintu. Kiusaten koko maailmaa piipittää ja piipittää. Totta. Oh, siinä se on! Mihinkään se oikein kuoli? No, yksi lintu vähemmän piipin piipin piipitämässä. Oi Jakimo, Jakimo. Rakas, rakas ystäväni. Herkkä pikku tyttö. Niin, ihastuttava. Neiti Peltohiiri, saanen konsultoida kanssanne. Kaikki mokovin. Neiti Peltohiiri, tiedät, että olen kaivannut vaimoa jo jonkun aikaa. Miten ihana ajatus. Huomaan aina joskus, tiedätkään, kaipaavani seuraa. Täysin ymmärrettävää. Ja ajattelin, niin? Jos voisin pyytää teitä suostuttelemaan Peukalo-Liisaa minun vaimokseni. Peukalo-Liisa? Hän voisi pitää seuraa ja kertoa tarinoita, eikö voisi? Niin. Ja jos te tahdotte järjestää tämän, niin minä palkitsen teidät ruhtinaallisesti. Ai, tahdon! Minä tahdon! Rakas neiti Peltohiiri. Jättäkää tämä minun huolekseni. Peukalo-Liisa. Kuulen sydämesi. Et olekaan kuollut. Jakimo. Jakimo. Tulen takaisin. Tänä yönä. Peukalo-Liisa. Prinssi, hyvä jäädytetty prinssi. Tässä olis. Mihin laitetaan? Tohon. Onko se kuollut? Kuollut! Kuollut tai ei! Onko sillä väliä? Se tapoin sen. Okei. Ihan miten vaan. Minä tapoin sen. Noin. Onko hyvä nyt? Unohda se prinssi, okei? Nyt. Mitä jos mä kerron? Että mä tiedän Peukalo-Liisan olinpaikan. Mitäs jos mä kerron sen? Saanko siivet takaisin? On kiva, kun tapoit sen. Asia selvä. Hyvä! Lähteeni kertovat, että hän on maan alla. Myyrän kanssa. Myyrän? Mikä myyrä? Jos mä olisin sä, mä loikkisin pelastamaan sen. Mene, ala hyppiä. Ja anna mun siiveni, ole hyvä. Mun siivet. Missä myyrä asuu? Minä mennä hajottaa sen ovi. Seis! Päästä irti! Mitä nyt? Mihin me mennään? Me pelasta Peukalo-Liisa myyrältä. Myyrältä? Olet sä hullu? Mä en mene sinne! Tiedät sä, mitä se tekee turilaille? Onks sulla hajuakaan siitä? Hän täyttää ne ja seivästää seinänsä. Kuule, miksi et menisi naimisiin sammakon kanssa? Onko tullut mieleen? Etsit nätin rupisammakon ja sanot tahdon. Hiljaa! Sammakko! Eikun ei olisi parempaa tekemistä kuin rahaa. Heillä on kehjuprinssi. Meidän on autettava häntä. Tulkaa mukaan, sulatetaan hänet! Joka tapauksessa näistä tulee hienot häät. Sehän on ihana liitto. Näiden seutujen rikkain jyrsiä on myyrä. Sivistynyt, hyvin pukeutunut ja arvostettu. Ei väliä, että hän ei näe. Se on vain hyvä. Kuinka voisin mennä naimisiin myyrän kanssa? En rakasta häntä. Rakasta? Rakkaudesta luetaan kirjoista, kultaseni. Tää marssi on laulu rytmikäs ja soiva, mut lemmenliittoa silti suosittelen. Ei rakkaus maksa vuokraa, ei tuo ruokaa kulhohon. Myyrä parahin on.
takailee, että älynsä on loiva ja sokeakin kai, mutta sinisilmäinen. Tuo hengityskin turmaa, mutta hurmaa kukkaro. Nyrä parahin on. Romeo ja Julia, ne kuuntelivat lemmen tuulia. Niin valat vannotaan, nyt mullassamaan. Ne on, on, aina, aina on. Voi Liisa, pien tämä neuvoni on oiva. En harhaan johda suo, kun tuon parhaan sulhasen. Ei luola paista kirkas kuva, kehrä auringon. Neuvoni suon, riisinkin tuon. Mire parahin on. Parahin on. Parahin on. Mira niistä on parhait. Näin on. Voi pääskyparka. Olen todella pahoillani tästä kaikesta. Tiedän nyt, ettei tässä isossa maailmassa ole paikkaa meille pienille. Enkä pysty mihinkään mahdottomaan. Ehkä minun pitäisi naida Myyrä. Hän pitäisi huolta, kyllä. Teen sen. Nain sen Myyrän. Lasket leikkiä. Jakimo! Sinä nait prinssin. Jakimo, olet hereillä. Jakimo! Voi, olen pahoillani. Minulla on tikku siivessä. Tikku? Annas kun katson. Voi jespas. Pysy paikallasi. Noin. Nyt se paranee pian. Älä nouse. Ei, minun on löydettävä keijujen laakso ja prinssi. Sinä hassu lintu. Etkö sinä ymmärrä? Nouse selkääni. Nouse selkääni. Minä vien sinut metsään. Ole vakavissasi. Cornelius on poissa. Hyvä. Minä löydän hänet. Jokin. Muista. Älä. Sä lopeta se. Pystyt vaikka mahdottomaan. Lopeta. Sen lopeta se, Jakimo. Täs vaan. Bon voyage, mon ami. Bon Jakimo. Voyage. Älä. Jakimo. No Jakimo. Älä kiduta. Cornelius on kuollut. Noin. Tietääkö hän, että Myyrä aikoo nähdä peukalolisän? Kuulemme sen, kun jää sulaa. Sitten karamme hänelle. Vau! Katsokaa! Hän herää! Herra Myyrä!
Myyrä, tahdotteko ottaa tämän neidon vaimoksenne? Ole siivet suu, annallemme nostattaa, unelmamme huimimmat se kaikki saa. Tahdon. Lauluni ehkä suuri sano lempi siivet saa. Mitä peukalo, Liisa? Tahdotteko ottaa tämän myyrän, mikä se nyt, mieheksenne? Olet lemmittyni. Oh, emmikkejä. Oh, en ikinä unohda sinua. Ikinä. En ikinä ikinä. Puhu äänen. Ikinä. Täh? En ikinä. Nyt meni ohitse. En voi naida myyrää. En rakasta häntä. Mitä? Peukalo Liisa. Sinä! Minä naida hän! Ei! Minä ei naida sinä! Minä menen kotiin! Ei! Mene pois! Perään! Terve, Doris! Mikä Doris? Hei! Hei! Odota! Peukalo odota! Peukalo Liisa! Hei! Hei! Mun siipeni! Hei! Peukalo Liisa! Hän naida minä! Juontsi sammakkisi kerroimme! Vihdoinkin kohtaamme, herra sammakko! Keiju, prinssi! Hei! Sinä tappo hänet! Peukalo Liisa, minä löysin sen, minä löysin sen, minä löysin sen keijujen laakson! Jakimo! Ei, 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 kuuntele, se on totta! Minä juttelin kanille, joka jutteli ketulle, joka puhui hirvelle, joka tiesi sen. Minä näytän sinulle, hyppä selkään, ei, Jakimo! Pidä kiinni! La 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 la. Me etsimme nyt keijuprinssin! Se on mahdotonta! Oho, olet väärässä! Jakimo, tein melkein elämäni suurimman virheen. Melkein sanoin tahdon myyrälle. Oh, onpa kilpikonnan näköinen vuori. Mutta minä en rakasta myyrää. Ah, olemme täällä, olemme täällä. Alo, alo, alo! Keijut! Tämä se on. Tämä? Tämähän näyttää ihan tavalliselta risukolta. Oh, laula, Peukalo Liisa, laula! Voi, Jakimo. Kiltti. Vie minut kotiin. Laula! Luotan sinun niin. Jäädä taakse kaikki saa. Liitäen viet kauas tähtein taas. Jakimo, tämä on tyhmää. Tämä on risukko. Tämä on keijujen laakso. Vie
vie minut kotiin. Pyydän. Olen siivet sun. Juuri noin. Laula, juuri noin. Luota onnen oikea. Oho, magnifik. Toten sä se valtaisatkin unelma. Oho, incroyable. Lauluniekka suuri sano. Uskoisit jo. Tämä ei ole Keijujen laakso. Eikä Cornelius tule ikinä takaisin. Päästä en voi armastain. Sinä, Cornelius, olet elossa. Peukalo-Liisa, tuletko vaimokseni? Kyllä. Tietysti. He elivät onnellisina loppuun saakka. Sä pystyt vaikka mahdottomaan seuraa sydäntäs vain. Niin ajatuskin siivet jo saa seuraa sydäntäs vain. Jos on matka maailmaan, muista temppu tää. Ilman edes karttaakaan, pumppuun turvaa, maaliin kurvaa. Sä pystyt vaikka mahdottomaan seuraa sydäntäs vain. Tule Peukalo-Liisa, sinä menet kotiin! Äitisi odottaa, nouse matkaan! Taikka länteen näin, minne kengät vie? Kaikki kääntyy parhain päin. Jos on susta reitti musta, lemmestä saat opastusta. Turhaan etsit matkaa.